Suomen Chicagossa. Lahdessa esiintyy tänään mies, joka on pelannut jääkiekkoa Bostonissa, Los Angelesissa, Floridassa, Prahassa, Moskovassa, Kölnissä, Minskissä ja viimein myös puolen Suomen joukkue Oulun Kärpissä. Josef Stümpel on herran nimi, ikää heinäkuussa 40 ja NHL-otteluita vyöllä lähes 1000 kappaletta. Tänään Stümpel luistelee kärppäpaidassa itse oikeutetusti ykkösketjun keskellä. Kotijoukkueen NHL-kokemus on valmennuksen varassa. Kai Suikkasella pelejä maailman parhaassa kiekkoliigassa on 2, Pasi Nurmisella 125. Näillä tilastoilla ei kuitenkaan ottelun lopputulosta ratkaista. Sen tietää myös Pelikans-sentteri Tommi Paakkolanvaara. Loistava haasto pikkuneppi itselleen eteen ja upea laukaus ohi kärppävahti Johan Backlundin. Pelikas johtaa 1-0 Paakkolanvaaralle kauden 8. osuma. Syöttöpisteet Jan Latvalalle ja Joni Isomäelle. Mutta jotain merkitystä on myöskin kovien pelien kokemuksella. Sen todistaa hetkeä myöhemmin Kärpät. Ivan Hummel kääntää päädysten mukaan nousevalle Josef Stümpelille, joka pelaa kuten pelimies sen vain osaa. Omasta laukaisupaikasta lähtee vielä syöttö, jolla mukaan löytyy Juha-Pekka Haataja. Tällä on mestarin kosketuksen jälkeen helppo työ viimeistellä tasoitusmaali. Haatajalle kauden 15 osuma ja Stümpelille avauspiste SM-liigan jäillä. Viimeistään toinen osuma todistaa, että Kärpät on rekrytoinut oikean miehen. Ylivoima toimii hienosti. J.P. Haataja siirtää Josef Stümpelille. Tämä syöttää viivaan Ivan Hummelille, jonka pyssy puhuu johtomaalin arvoisesti. Hummelille kauden 11 osuma. Stümpelille toinen tehopiste avauserään SM-liigassa. Kakkoserä ja kotijoukkue nousee tasoihin. Ryan Lash karvaa kiekon kärppämaalin takaa. Heittää viivaan Joonas Jalvanille, jonka lämäri painuu verkkoon ohi Johan Backlundin. Tilanne tasan 2 Jalvanin kauden toisella osumalla. Ja sitten on vuorossa ylivoimamaali. Siitä vastaa mies, jota juhlitaan lähitulevaisuudessa SM-liigan ennätysmiehenä. Puolustaja Jan Latvalan uran 100. maali syntyy ennen kuin 1000. ottelu merkitään miehen meriittilistalle. Syöttöpisteet juhlamaaliin Justin Hodgmanille ja Jarkko Immoselle. Kakkoserä lähestyy loppuaan, kun Pelikans ylivoima kääntyy Kärppien alivoimahyökkäykseksi. Joonas Kemppainen antaa laidan kautta Kimmo Koskenkorvalle, joka polkee läpi ja täräyttää kiekon Niko Hovisen vartioiman Pelikans maalin kattoon. Tilanne 3-3 Koskenkorvan kauden 13. maalilla. Mutta tämä ei vielä kakkosperiodille riitä. Pelikans iskee samalla ylivoimalla 53 sekuntia ennen summeria. Ryan Lash antaa viivaan Joonas Järviselle. Tämä laukoo ohi tai syöttää nerokkaasti Tero Koskirannalle. Päättäkää itse. Tilanne 4-3 Koskirannan kauden 9. osumalla. Kolmas erä ja oululaiset nousevat sitkeästi mukaan pistejakoon. Tsekkihyökkäjä Ivan Hummel iskee illan toisen osumansa maaliin tähän malliin. Tilannetta tarkastellaan pitkään videolta, mutta lopulta tuomio on aivan oikea. Tilanne 4-4 ja Humlille kauden 12. osuma. Illan ratkaisu on huikea. Ryan Lash istuu jäähyboksissa, kun Ville Mäntymaa ja Joonas Donskoi pelaavat tilanteen niin, että ratkaisun paikan saa Julius Junttila. Pelikelloon jää aikaa tasan sekunti, kun Junttila laukoo kiekon sisään ja iskee voittomaalin ajassa 59-59. Maali on kärppähyökkäjälle kauden 13. Huikea päätös maali-iloittelulle Lahdessa ja Kärpille täysi pistepotti. Oululaisille voitto on toinen peräkkäinen.